Aleksi Poikola, taisto on tauonnut ja viikonloppu alkaa olla paketissa. Maksimisuoritus teiltä, kuinka tyytyväinen tähän voidaan olla? No joo, tyytyväinen pitää olla. 6 pistettä saatiin, mitä tultiin tänne hakemaan, että sinänsä tosi onnistunut viikonloppu. Pelasit pari edelliskautta Rovaniemellä, miltä tuntui henkilökohtaisesti palata tänne pohjoiseen? No hauska oli tulla joo, että täältä paljon hyviä muistoja, niin oli kiva tulla takas Kirnuun pelaamaan. Kuinka sä oot sopeutunut turkulaisten joukkoon? No ihan hyvin, että siellä on taas hyvä jengi kasassa, niin kyllä meillä on hyvin mennyt sielläkin. Mites muuten kuvailisit tätä peliä? Näytti aika selvältä yhdessä vaiheessa teille 4-0 siitä, mutta Roki tuli sitten maalin päähän. Joo, kyllä se oli vähän vuoristorataa, että tosiaan näytti siinä toisessa erässä, peli olisi ohi, mutta hyvin Roki vaan taisteli ja teki tästä oikein tiukan peli. No, mikä tärkeintä, 6 pistettä tästä viikonlopusta teille. Tästä on varmaan hyvä jatkaa sitten ensi viikolla. Kyllä, tässä muutama tappio tuli alla, niin tässä on hyvä, että saatiin pari voittoa ja jatkaa tästä. Hyvä. Kiitoksia ja onnittelut vielä kerran voitosta. No niin, kiitos.